X577 pohjalaser käyttöopastus. Päävirtakytkin menee myös mikroskooppi päälle. Sitten koska tässä on skanneri, niin pannaan myös tuo skanneri päälle. Ja päälaseri avaimesta päälle. Kestää hetken, lämpenee. Pulssin pituus, teho, intervalli. Ready standby, joka on valmis. Laite on valmis käyttöön, kun tää allapuolella oleva valo ei enää vilku. Nyt on käyttö valmis. Yes. Ja nyt laseri on valmis laukaisemaan. Pois voi laittaa päältä ihan samalla lailla avaimesta pois, skannerin takaa pois ja sitten mikki pois.